Tervetuloa 911 blogin 3. osaan. Käsittelemme nyt harjoituksia ja muuta ennakkotietämystä osakekauppoja. Tiesitkö, että 7.7.2005 Lontoon metron pommi-iskujen aikana järjestettiin harjoitukset, joiden tarkoituksena oli harjoitella terroristi-iskusta selviytymistä? Harjoituksen järjesti yritys, jolla oli yhteyksiä Englannin hallitukseen ja poliisiin, ja siihen osallistui noin 1000 ihmistä. Kummallisinta harjoituksessa oli se, että sen sisältö vastasi samana päivänä tapahtuvaa oikeata terroristi-iskua täysin. Kun terroristi räjäytti harjoituksessa metron tietyllä asemalla, tapahtui se oikeasti samaisella asemalla. Jokainen kai ymmärtää, miten epätodennäköistä on, että tämä olisi ollut vain yhteensattuma. Syyskuun 11.2001 tapahtui lähes yhtä suuri ihme. NORADissa pidettiin ainakin 5 harjoitusta päiviä ennen 9.11 ja sen aikana. Niiden sisältöön kuului muun muassa kaapattuja lentokoneita ja rakennukseen osuva lentokone. Koska harjoitukset menivät päällekkäin todellisten tapahtumien kanssa, oli NORADin työntekijöiden vaikea erottaa harjoitukseen liittyviä simuloituja ja todellisia kaapattuja koneita toisistaan. Lisäksi yhteen harjoitukseen liittyen suuronnettomuuksissa avustava FEMA oli New Yorkissa jo 10. syyskuuta päivää ennen 9.11 juuri sopivasti heti seuraavana päivänä tapahtuvaa katastrofia varten. Johtopäätös. Se, miksi kyseiset harjoitukset järjestettiin, on täysin spekulaation varassa. Niiden ajatus ja sisältö ovat kuitenkin hyvin tiedossa ja mahdottomia virallisen teorian selitettäviksi, jonka mukaan 9.11 ei ollut minkäänlaista etukäteistietoa. Muu ennakkotietämys ja osakekaupat. Lukuisat henkilöt tiesivät pidättäytyä lentämästä syyskuun 11.2001. Esimerkiksi Willie Brownille, San Franciscon pormestarille, soitettiin päivää ennen 9.11 ja varoitettiin lentämästä seuraavana päivänä. Useat Pentagonin työntekijät peruttivat lentonsa päivää ennen 9.11 sekä Yhdysvaltain oikeusministeri John Ashcroft lopetti julkisten lentojen käytön heinäkuussa 2001 turvallisuussyihin veroten. Useiden maiden turvallisuuspalvelut varoittivat Yhdysvaltojen suunnitteilla olevasta terroristi-iskusta, jossa käytettäisiin kaapattuja lentokoneita aseina. Esimerkiksi Iso-Britannia 1999, Egypti heinäkuu 2001, Saksa kesäkuu 2001, Jordania 2001, Venäjä syyskuu 2001. Silti monet korkeassa asemassa olevat henkilöt, kuten Condoleezza Rice ja presidentti George W. Bush, ovat väittäneet, ettei hyökkäyksistä ollut minkäänlaisia varomerkkejä ja tai ennakkotietämystä. Valheita. Moni rikastui 9.11 tapahtumien myötä. Muutamia päiviä ennen 9.11 tehtiin tavallisesta poikkeavia sisäpiirikauppoja, eritoten niiden lentoyhtiöiden osalta, joiden koneita terroristit, siis virallisen teorian mukaan, kaappasivat. Kun 9.11 oli muokannut osakemarkkinoita ennakoidulla tavalla, kauppoja tehneet ne tosiaan valtavia voittoja. Lisäksi jo mainittu Larry Silverstein teki voittoa lähes $1,5 miljardia 9.11 myötä. Hän vuokrasi VTC 7 6 kuukautta ennen 9.11 $3,2 miljardilla ja lisäksi vakuutti sen eritoten terroristi-iskujen varalta. Kun rakennus oli maan tasalla, keräsi hän vakuutuskorvauksia $4,6 miljardia. Johtopäätös. 9.11 tiedettiin etukäteen ja laajasti, ja kyseistä tietämystä käytettiin myös häikäilemättömästi hyväksi. Ihmiset, jotka kuolivat syyskuun 11.2001, eivät saaneet minkäänlaista varoitusta.